Hei kaikille katsojille! Tämä on toinen osa videosarjasta, jonka aiheena on teolliset palvelut. Tässä videossa perehdytään tarkemmin, miten teolliset palvelut voivat tuottaa ympäristöystävällisempää teollisuutta. Lisäksi käydään läpi, miten teollisen internetin avulla voidaan toteuttaa teollisia palveluja. Ja lopuksi vielä tutustutaan teollisten palvelujen kehittämiseen. Minun nimi on Janne Pekkala ja toimin päämuotoilijana Muotoilukeskus Muovassa. Siinä edellisessä osiossa puhuttiin teollisista palveluista. Näissä teollisissa palveluissahan asiakkaat ovat yrityksiä ja nämä palvelut liittyy useimmiten asiakkaan käytössä olevaan tuotteeseen tai prosessiin. No, tällaiset tuotteeseen kytkeytyvät palvelut voidaan nähdä myös tuotepalveluyhdistelminä, josta tuo lyhenne Product Service Systems tulee. Tätä aihetta on tutkittu laajasti jo varmasti yli 20 vuoden ajan, ja tämä tuotepalveluyhdistelmä tarkoittaa siis aineellisia tuotteita ja aineettomia palveluita, jotka yhdessä täyttävät asiakkaan toiveet pienemmillä ympäristövaikutuksilla. Eli tässä käsitteessä painotetaan taloudellisten hyötyjen lisäksi myös ympäristönäkökulmaa. Tämä ympäristövaikutusten väheneminen liittyy siihen, että valmistajan huomio siirtyy tuotteen kehittämisen ja myymisen lisäksi myös elinkaaren seuraaviin osiin, kuten keskivaiheessa oikeanlaisen kunnossapito esimerkiksi ja loppuvaiheessa tuotteen hyödyntämiseen vaikkapa materiaalien kierrätyksenä uusien tuotteiden valmistusta varten. Tuossa kuvassa alapuolella näkyykin, kuinka valmistajan huomio näissä tuotepalveluyhdistelmissä kiinnittyy alkuvaiheen lisäksi myös elinkaaren keski- ja loppuvaiheeseen. Nuo lyhenteet BOL tarkoittaa Beginning of Life Cycle ja vastaavasti MOL ja EOL on Middle and End of Life Cycles. Näissä tuotepalveluyhdistelmissä valmistajan huomio siis kiinnittyy koko elinkaareen. Perinteisessä tuotemyynnissä arvo syntyy ja vaihtuu tuolla aika lyhyessä aikavälissä, kun tuote myydään tietyllä takuajalla ja toimitetaan asiakkaalle. Ja kun valmistaja lähtee sitten mukaan tarjoamaan ratkaisuja koko elinkaarelle, siinä on mahdollisuus tuottaa arvoa liiketoimintaa myös pidemmällä aikajänteellä sitten. No, käytännössä rahan saaminen uusista palveluista ei aina ole ihan helppoa, varsinkin silloin, jos asiakkaat eivät ole siitä tottuneet maksamaan, mutta toinen tärkeä pointti tässä asiakkaan mukana olemisessa tuossa elinkaaren aikana on se, että siinä ollaan väistämättä asiakkaan kanssa tekemisissä aika läheisestikin, ja se tuottaa arvokasta tietoa siitä, millaista asiakkaan toiminta on ja mitä he oikeasti tarvitsevat. Tämä kuvio sitten avaa konkreettisemmin, että mitä nämä tuotepalveluyhdistelmät ovat riippuen siitä, onko valmistajan pääpaino tarjota asiakkailleen nimenomaan sitä tuotetta vai onko tarkoitus keskittyä palvelubisnekseen. Vasemmalla puolella tuotekeskeisessä mallissa tuote on sen liiketoiminnan keskiössä ja tämän lisäksi yritys tarjoaa tuotetta tukevia palveluja. Tyypillisiä palveluja on esimerkiksi asennuskoulutus ja varaosapalvelut. No sitten tuossa keskimmäisessä B-ssä tuotteen käyttöön keskittyvissä palvelumalleissa asiakas maksaa vain tuotteen käytöstä omistamatta itse tuotetta. Tällaisia palveluja on esimerkiksi liisaus- ja vuokrauspalvelut sekä muut jakamistalouteen perustuvat palvelut. Tulokseen keskittyvissä malleissa asiakkaalle myydään suorituskykyä tai muita tuotoksia palveluna. Tällöin palvelun tuottaja ottaa asiakkaan operaation haltuun, kuten näimme tuossa edeltävässä osassa, jossa Rokla tarjosi jopa sen koko asiakkaan sisälogistiikan hoitamista asiakkaan puolesta. Tällöin palvelun tuottaja omistaa tuotteen ja vastaa käyttöön liittyvistä toimenpiteistä ja huollosta. No sitten mennään näihin kestävyysasioihin, ympäristöystävällisyyteen, niin tässä kuvassa näkyy laajaan kirjallisuuskatsaukseen perustuva tutkimus siitä, että
minkälaisia kestävyyttä tuottavia drivereita ja indikaattoreita on tuotepalveluyhdistelmistä tutkimuskirjallisuudessa raportoitu. Keskeisimpänä kehityksen ajurina nähdään laitteen optimoitu käyttö, ylläpito ja korkeampi käyttöaste. Ja näiden on raportoitu johtavan resurssien viisaampaan käyttöön ja kustannussäästöihin. Toinen resurssien säästöön johtava merkittävä mekanismi on tuotteen käyttöiän pidentäminen. Mennään hiukan tarkemmin tähän. Katsotaan tässä, millaisilla mekanismeilla noista aiemmin mainituista eri palvelumalleista voisi odottaa syntyvän ympäristöhyötyjä. Eli puhuttiin tuotekeskeistä palveluista. Niitä oli esimerkiksi korjaus- ja huolto- tai tarkastuspalvelut. Niin niissä pyritään pidentämään tuotteen elinkaarta. Syntyvän jätteen ja myrkyllisten aineiden määrää voitaisiin vähentää laitteen poistoon liittyvillä palveluilla, kuten kunnostus, uudelleenkäyttö ja kierrätyspalvelut. Käyttöön keskittyviä palveluja on esimerkiksi liisaus ja vuokraus. Ne puolestaan lisää laitteen käyttöastetta. Eli näissä malleissa niin asiakkaalle myydään laitteen käyttöä eikä käyttäjä omista laitetta. Palveluntarjoaja omistaa laitteen ja on vastuussa laitteen kunnossapidosta. Se voi vähentää turhaa käyttöä ja kannustaa palveluntarjoajaa kehittämään laitteen tehokkuutta sen koko elinkaaren kannalta. Käyttöasteen nousulla on merkittävä ympäristövaikutus silloin, kun suurin osa ympäristövaikutuksista syntyy valmistuksen eikä käytön aikana. Ja toisaalta, jos suuri osa ympäristövaikutuksista syntyy käytön aikana, käyttöasteen lisääminen voi taas lisätä resurssien käyttöä. Toinen rebound-ilmiö, johon on hyvä varautua, on se, että mikäli käyttäjä ei koe omistajuutta laitteeseen, se saattaa johtaa laitteen välinpitämättömään käyttöön ja laitteen kuntoa heikentävään käyttöön. Lisäksi on hyvä muistaa, että jos vuokra- tai liisauspalvelun tarjoaja on sama taho kuin valmistaja, niin tällä valmistajalla on vahva kannuste kehittää tuotettaan niin, että laite kestää pitkään ja sen kunnossapito on mahdollisimman kustannustehokasta, mikä taas on resurssien käytön kannalta viisasta. No sitten toi C eli tulokseen keskittyvät palvelut, niin toimistokäytössä olevat kopiokoneet on semmoinen perinteinen esimerkki pay-per-unit-palvelusta. Siinä käyttäjä maksaa tuloksesta eli kopiosta ja palveluntarjoaja vastaa siitä, että kopiokone on käyttövalmiina koko ajan. Ja tällaisten mallien katsotaan kannustavan valmistajaa kehittämään laitteen tehokkuutta sen koko elinkaaren kannalta. Informaatioteknologian ja viestinnän kehittyminen on tosi keskeinen tekijä teollisten palveluiden kehittämisen takana. Siinä mielessä teollisten palveluiden kehittäminen on myös teknologialähtöistä, että data mahdollistaa parempia palveluita ja mahdollistaa myös täysin uusia palveluita, jotka käyttävät dataa raaka-aineenaan. Nykyään teollisuuden laitteiden valmistajat keskittyvät yhä enemmän teollisen internetin kehitystyöhön, eli keräävät dataa toimittamistaan laitteista. Teollinen internet tarkoittaa teollisten prosessien tehostamista yhdistämällä nämä laitteet, analytiikan ja tietojärjestelmät. Teollinen internet pohjautuu niin sanottuihin älykkäisiin laitteisiin, jotka siis sensoreidensa avulla keräävät ja välittävät reaaliaikaista tietoa laitteen toiminnasta. Hyödyntäminen edellyttää datan keräyksen lisäksi myös datan siirtämistä, varastointia, datan analytiikkaa sekä miten raportoida dataa sovellusten ja käyttöliittymien kautta. Ja palvelut ovat siis se keino, jolla datasta luodaan bisnestä, esimerkiksi monitoroimalla laitteita etänä tai optimoimalla asiakkaan tuotantoa. Teollisen internetin palvelut voidaan jakaa teknisiin palveluihin, etäpalveluihin ja tietointensiivisiin asiantuntijapalveluihin.
Nämä palvelutyypit eroavat toisistaan kahdessa suhteessa, eli millaista arvoa ne tuottavat asiakkaalle ja millaista palvelussa hyödynnettävä tieto on. Tässä vaaka-akselilla vasemmalla puolella tuotetaan käytännöllisiä hyötyjä asiakkaalle, esimerkiksi tehostamalla tuotantoprosessia, ja oikealle siirryttäessä hyödyttävät laajempia, ehkä koko liiketoimintaa uudistavia. Pystyakselilla ylöspäin laajenee se alue, josta sitä dataa kerätään. Tekniset palvelut perustuvat konekohtaiseen dataan, mutta tietointensiiviset palvelut edellyttävät dataa laajemminkin koko prosessista pitemmältä ajalta ja data-analytiikkaa. Tämä kolmijako tässä on muuten jossain määrin sama kuin aiemmin esitetty jako tuote, käyttö ja tuloskeskeisiin palveluihin, joissa muuttujana oli se, tuotetaanko arvoa enemmän tuotteella vai palvelulla. Tässä yhteenvetotaulukossa tarkastellaan näitä kolmea palvelutyyppiä. Tosiaan asennus-, huolto- ja kunnossapitopalvelut ovat käytännön tason teknisiä palveluja, jotka kohdistuu asiakkaalle toimitettuihin tuotteisiin. Näissä palveluissa tuote on keskiössä ja edellyttävät tuotekohtaista dataa. Valmistaja voi esimerkiksi saada hälytyksen tietyn raja-arvon ylittymisestä siinä tuotteessa tai koneessa, esimerkiksi akkujen kapasiteetin poikkeava aleneminen, ja silloin ongelmaan ehditään reagoida suunnitelmallisesti jo ennen kuin se tuote vikaantuu niin, ettei sitä voida käyttää, ja asiakas pystyy valmistautumaan huoltoon. No, valmistajan etäyhteyslaitekantaa mahdollistaa etäpalvelut. Etäyhteyden kautta valmistaja ylläpitää reaaliaikaista tilannekuvaa tuotteen toiminnasta. Tyypillinen etäpalvelu on etänä tarjottava tekninen tuki, jossa valmistaja auttaa asiakasta diagnosoimalla vian ja ratkaisemalla ongelman etänä, mikäli se on mahdollista. No, tietointensiivisissä palveluissa ideana on yhdistää sitä kerättyä dataa valmistajan omaan tekniseen osaamiseen ja asiakasymmärrykseen ja sitä kautta tarjota palveluja, joilla autetaan asiakasta kehittämään tuotantoa liiketoimintaansa laajemminkin. Data-analytiikka mahdollistaa massadatan ja pitkältä aikaväliltä kertyneen trenditiedon hyödyntämisen. Tietointensiivisiksi palveluiksi ajatellaan esimerkiksi data-analytiikkapalvelut, auditoinnit, kuntokartoitukset, tietyt koulutuspalvelut, SaaS-palvelut sekä konsultointipalvelut esimerkiksi asiakkaan tuotannon kehittämiseksi. Konsultointi voi tähdätä myös esimerkiksi energian ja veden säästöön asiakkaan tuotannossa. Lopuksi sitten muutama tärkeä asia palvelukehityksestä. Palvelukehityksen tavoitteena on muotoilla palvelun toiminnot niin pitkälle, että palvelua voidaan toistaa samankaltaisena tilanteesta ja asiakkuudesta toiseen. Palvelua tarjoavan yrityksen tulee kehittää palveluja päämäärätietoisesti, samaan tapaan kuin tuotteitakin kehitetään. Prosessina palveluiden kehittäminen ei sinänsä eroa pääpiirteiltään tuotekehityksestä, mutta tekemisen luonne ja painotukset on hiukan erilaisia. Tuotekehitys painottuu yrityksen sisällä tehtävään työhön ja kehitystyön alkupäähän, kun taas palvelukehityksessä moni seikka realisoituu vasta palvelun lanseerauksessa ja käyttöönotossa. Palvelua kun ei voi tehdä valmiiksi hyllyyn odottamaan, vaan se vaatii asiakkaan ja käyttäjän toteutuakseen. Palvelukehityksessä idea uudesta palvelusta syntyy usein läheisessä asiakassuhteessa. Palvelun tulee ratkaista asiakkaan ongelmia, ja kun valmistavassa yrityksessä kehitetään uusia palveluja, tuossa kehitystyön alkuvaiheessa kannattaakin ottaa mukaan niitä henkilöitä, jotka ovat jatkuvasti tekemisissä asiakkaan kanssa. Palvelukehitys onkin avoimempaa ja osallistavampaa kuin tuotekehitys, koska asiakkaiden ja muiden toimijoiden mukaanottaminen tuo tärkeää tietoa asiakkaan tarpeista. Kun tuotekehityksen kriittisiä resursseja ovat tuotanto, komponentit, toimitusketjut, niin palvelu
Kehityksessä niitä ovat data, tiedot ja taidot, joiden kautta palvelua pystytään tuottamaan. Tuotekehityksen tuloksena on tietenkin semmoinen kourin tuntuva tuote, jonka voi pudottaa varpailleen, mutta palvelukehityksen tulos on aineeton palvelu, jota voi olla hankala konkretisoida asiakkaalle. Palvelukehitys on nykyisten palveluiden jatkuvaa parantamista ja uusien palveluiden innovointia. Moni valmistava yritys ei ole aiemmin sen kummemmin palveluita kehittänyt, ja mahdolliset olemassa olevat palvelut ovat ikään kuin itsestään syntyneet, kun joku asiakas on niitä joskus toivonut. Tällaisia palveluksia ovat usein esimerkiksi varaosapalvelut. Tällaisessa tilanteessa kannattaa tehdä ensin kartoitus siitä, että minkälaisia piilossa olevia palveluita yrityksemme tarjoaa asiakkailleen. Tällainen kartoitus muodostaa tietoisuutta niiden piilossa olevien palvelujen ja palvelutoiminnan laajuudesta ja syntyy parempi ymmärrys siitä, että mistä toimista nämä piilopalvelut koostuu. Tämä voi olla henkilöstölle silmiä avaavaa ja tämä on enemmänkin kertaluontoinen projekti ja sisäinen selvitys. Ja se on hyvä startti ennen kuin siirrytään sitten myöhemmin ihan uusien palvelujen kehittämiseen. Tällaisessa nykyisten palvelujen kehittämisprojektissa on hyvä olla mukana niitä, jotka osallistuu näiden piilopalvelujen tuottamiseen sekä niitä, jotka ovat jatkuvassa kontaktissa asiakkaaseen. Nykyisten palvelujen kehittämistyötä kannattaa tehdä tosiaan ennen kuin lähdetään havittelemaan näitä täysin uusia palveluja. Ja tosiaan otetaan ne nykyiset palvelut suuren osasin alle ja tarkennetaan niiden palvelujen arvoa asiakkaalle. Pyritään suoraviivaistamaan niitä toimintoja, jotka liittyvät sen palvelun tuottamiseen. Pyritään helpottamaan palvelun myymistä niin, että siinä myyntitilanteessa myyjän on helpompi konkretisoida esimerkiksi case-esimerkkien kautta sen palvelun hyötyjä. Ja tietysti mahdollisuuksien mukaan niin pyritään tekemään niistä palveluista maksullisia. No, uusilla palveluilla sitten pyritään täydentämään palvelutarjontaa tai muuten siirtymään kohti strategiassa tavoiteltua liiketoimintaa. Lähtökohtana uusien palvelujen kehitykselle on asiakkaan tarpeet. Prosessina se etenee niin, että perehdytään ensin asiakkaiden tarpeisiin, otetaan kehitystyöhön mukaan ne, jotka parhaiten tuntee asiakkaan prosessit. Asiakaskontaktissa olevia henkilöitä kannustetaan tarttumaan asiakastarpeisiin, raportoimaan niitä ja kehittämään yhdessä asiakkaan kanssa. Tässä vaiheessa palvelumuotoilulla on rooli. Asiakkaan tarpeita, kokemuksia ja odotuksia selvitetään ja visualisoidaan palvelumuotoilun menetelmillä. Palvelukonseptin kehittämisen lähtökohtana on asiakkaan prosessi ja tarpeet, että mitä asiakkaan kipupistettä helpotetaan, mitä asiakkaan tavoitetta palvelu auttaa saavuttamaan. Palveluideoita arvioitaessa kannattaa kysyä sellaisia kysymyksiä kuin, että mikä on asiakkaan halukkuus maksaa siitä palvelusta tai ideasta, mikä on sen myyntipotentiaali, kannattavuus, kilpailutilanne ja sopiiko se tarjontaamme, strategiaamme ja onko meillä edellytyksiä sen toteuttamiseen. Suunnittelun viimeinen vaihe on palvelun pilotointi, jossa palvelua testataan sopivan asiakkaan kanssa. Tavoitteena on testata palvelua ja täsmentää tarvittavaa palvelujärjestelmää ja kasvattaa palveluhenkilöstön osaamista ja selkeyttää rooleja ja vastuukysymyksiä. Tämän mallin 4. ja 5. vaihe kuvaavat palvelun varsinaista myymistä ja tuottamista asiakkaalle. Tämä malli on muodoltaan kehä ja tarkoituksena onkin sillä kehämäisyydellä osoittaa, että sen käytännön palvelun toteuttaminen asiakkaalle tuottaa jatkuvasti arvokasta tietoa
ja sitä voidaan käyttää edelleen palvelun kehittämiseen ja uusien palvelujen innovointiin. Kiitos kaikille katsojille. Heippa!